Perinteinen tunnelmanostutus jäi sivuosaan, kun joukkueet saapuivat Äijänsuon jäälle. Raumalaisten sijaan Jokerien omat fanit antoivat täyslaidallisen seurapomo Harri Harkimolle. Taustalla vaikuttivat Harkimon KHL-rahadiili ja Jere Karalahden hankinta vastoin fanien tahtoa. Muuttunut Harkimo vastasi näin Twitteristä. Onkohan aiemmin yksikään seurajohto käynyt yhtä synkkää vuoropuhelua fanien kanssa? Ottelussa molemmat joukkueet hakivat kauden avausmaaliaan, sillä Lukko jäi eilen nollille Ässiä vastaan. 15 minuuttia pelattu, kun Mikko Kosa ampuu ylivoimalla ja Antti Tyrväinen ohjaa maali edestä 1-0 osuman Jokereille. Lukon tasoitus erän lopussa on komea. Petteri Nummelin junailee ylivoimalla paikan Ville Vahalahdelle 1-1. Toisessa erässä Lukko menettää päävalmentajansa aitiosta. Risto Duffa ei sulata tuomiota väärästä vaihdosta, astuu kentälle ja lentää sen seurauksena ottelusta pukukopin puolelle. Lukolta löytyy kuitenkin sisua päätös erään. Janne Keränen pohjustaa ja Harri Tikkanen ampuu 2-1 voiton Lukolle. Kyllä me otettiin eilisen opit ja ensimmäinen peli eilen, niin purkautui suurimmat jännitykset ja tänään päästiin kotihalliin ja ihan